tässä videossa mä esittelen mun isoja slimeja ja mennään vaan ensimmäiseen isoon slime. Elikkä ekana on tällainen pinkki clicky slime, joka on vähän sticky eli tarttuva. Sitten on tällainen vartavahto slime eli fluffy slime. Sitten on tällainen, oisko harmaa slime smoothie slime, jossa on sitten noita foam beatsejä. Sitten on tällainen harmaa slime smoothie ja tässä on mikrofoonpalloja ja foam beatsejä. Sitten on tällainen vihreä harmaa foam bead slime. Sitten on tällainen clear slime, joka me tehtiin Riinan kanssa videolla. Ja mä oon nyt laittanut tuohon tekolunta, niin toi on tekolumislime. Sitten on tällainen ihana violetti foam bead slime ja tähän mä oon lisännyt perunajauhoja. Sitten on tällainen tosi vaaleanvihreä perunajauhoslime. Kiitos kun katsoit videon. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Heippa! PS. Sori kun ei oo tullut viikkoa videota. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.